No niin, morjesta, morjesta. Ja nyt on tullut käytyä täällä ykkös basaarilla tässä kirpparilla käydyn, niin katsotaas mitä täältä löytynyt sitten. Tämmönen kauha, muovikauha löytyy. Maksaa 50 senttiä maksaa. Ja sitten nyt on aika suuri yllätys tai tämmönen kahvipannu ja maksoi vain yhden euron vaan, mutta täältä on kyllä pikkasen haljennut täältä pohjasta pikkasen, mutta kaipa sen nuotiolla kai sitten kuitenkin saa tehtyä kahvia sitten, niin saipa hän tämänkin nyt sitten aikaiseksi. Mut juu, ei tässä mitään ihmeempiä, että mä katon nyt, jos viimeistään tuossa viikonloppuna jatkuu noi livet sitten, katsoo nyt mitä tapahtuu ja näin, mutta oikein hyvää nyt maanantaita ja alkuviikkoa kaikille, niin näillä sitten mennään, näillä eväillä mennään eteenpäin, että moro, moro.